No niin, ja nyt alkaa kitarahommat. Täällä on räkki ja kaappi. Tonttu heikosta käteen. Ja kaikkea muuta shittiä. Enkä nouse. Ja Eeron gammarei-huppari. No. Ei mainosteta. Ei mainosteta. Jee, jee. Täällä twisti soi ja ei oo twistiä. Eerolla on kyllä nytten hommat kyllä aika pahasti pielessä. Blueberry Hill. Ulkona avataan. Kun twisti soi ei itkeä saa. Nää on jotakin ihme matolaatikoita. Ei oo käyttöä. En ymmärrä mitä. Ei oo mitään järkeä. Ei oo moderniin muusikon. Ei, täällä on jotakin väärän firman tuotteita. Sitten jotakin Queenin lyriikkaa. No, voisitko oikeastaan vetää niillä, niin tulisi varmaan paremmat. No, tää on aivan varmasti totta. Mutta ei meidän ole tarkoitus sanoa näitä. Täällä on pahi. Mä oon myyä se Kirk Hammettille. Eikö sillä ole varmaan jo 800 niitä? Täällä on tämmönen... Tätäkin voisi käyttää. No ei siinä mitään, se on jonkun sortin EQ. Se on EQ. Tulee sitten vasta ei se mitään, ei se mitään. Siinä on se kaappi. Antaa olla vaan. Myyään se jollekin. Jee! Yeah. Täällä on säätö käynnissä. Kuten näet, äijä on ihan pihalla. Ihan kujan lansan. Täällä on työkaluja. Ibanezia. This is a famous guitar. This is one of the first ever made Fender guitars. Fender guitars. Semmosta. Katsotaan mikä näistä nyt toimii. Jemi on jemi. Universe on universe. Yeah. Tuoreita putkeja jos sattuu tarttemaan. Ja mitäs meillä on täällä oikein läjässä? No täällä on nyt vähän kaiken näköistä. Kaikenlaista. Triaksista. Ennestäkin tiedät miten nämä toimii, mutta aina katotaan. Tunkee vaan. Katotaan. Pistää voitaan piuhaa yhteen ja sitten laittaa päälle ja katsoa, että... Ei kai siinä muuta kuin... Niin, ei niin, siinä muuta voi tehdä sitten. Oikeastaan. Alkaa soittamaan jotakin. Tossa on tämmösiä mikkejä, jotka ne... Joo, kai ne jotakin tekee. Tänne eteen menee. Niin. En mä tiedä. Täällä on pörinä ja surinaa enemmän kuin lakisama. Aivan sama. Thank you.
Nyt on kitarat äänitetty. Ja kuoppa kaivettu. Ja kuoppa kaivettu, eli tonne sitten päädytään myöhemmin tänä iltana.